Tällä hetkellä istumme Tulen uudessa Pella 700 BR:ssä. Tämä on ensimmäinen laatua. C700 BR on mietitty pääasiassa nuorekkaalle, kuten tämä räväkkä värityskin antaisi ymmärtää. Nuorekas ja vähän tämmönen vauhtia rakastava. Immeinen pariskunta, pieni perhe. Maksimikoneteho on 300, niin joutuu olemaan hituisen urheilullisuutta ja ehkä jopa pikkusen hulluuttakin, mutta pienemmälläkin koneteholla pärjää. No kyllähän bowrider-tyyppiset veneet on niin sanottuja päiväristeilijäveneitä, että näissä ei yöpymismahdollisuutta ole. Eli päiväreissuja pienen perheen tai kaveriporukan kesken. Miksei myös muokkaudu kalaveneiksi. Täällä on aika paljon kansitilaa, että mistä voi sitten vaikka fisustaakin, jos haluttaa. Se, että tässä BR:ssä on montakin itse asiassa tämmöistä, voisiko sanoa innovaatiota, mikä yllättävän harvoin vielä nykyveneestä kuitenkin löytyy. Eli veneeseen kulku, meillä on tämmönen kiva näppärästi käyttävä haitaripahja, helppokäyttöinen. Fendarit ja linjat on vähän piilottu tuonne rakenteisiin, eli molemmin puolin löytyy paikka. Jos tykkää, että tarvii vettä tai keetin mahdollista haluaa tehdä kahvit, niin löytyy tämmönen pentteri. Otelo täältä vesi kaasukeetin, sillä tekee kahvit. Sitten on rakenteisiin integroitu vetojääkaappi. Ja sitten tämä BR-luokassa harvinaisempi hommelin, niin meillä on perheen pienempiä ja ehkä naisia varattanut tämmöinen WC-tila. Ja tänne on suunniteltu tilaakin mielelliselle WC. Täällä löytyy todella helposti käyttöön otettava aurinkotaso. Vaate löytyy tuolta säilytystilassa. Eteen saa myös vakiovarusteisiin kuuluvan aurinkopedin aika nopeasti taittua esiin. Levy alas. Vaate paikalle ja ei muuta kuin loikoilemaan. Ei oo kovin vaikea.